Joo, ei ole lunta täällä nyt yhtään. Märkää on ja kävin tuossa tekemään valtavat ostokset. Terveellistä ja ravitsevaa ruokaa suoraan tuolta Taalakaupasta. Et joo, mihin ne on lumet lähtenyt? Täällä on ainakin joku 6-7 astetta lämmintä. En tiedä, kello on, mitä se tulee, 4:30 tässä. Tuolla. Täällä on kaikki vielä auki. Tuolla olisi toi Subway, mutta mä en oikein siellä ole paljon käynyt. Joo, lähdetään tästä matkaa. Mitäs ravitsevaa se täällä on tämän päivän ruoka? Täällä on tämmönen näitä. Mä kerran ostin näitä aikaisemmin ja nää on ihan samoja kuin saat tuolta ruokakaupasta tätä nimimerkkiä. Et mikä tää on? Tämmönen. Mini raviolia. Tässä on vähän yli kilo tätä ja tää on tosiaan tää yli kilon purkki, se on $2 vaan. Et tätä ei tarvitse kuin lämmittää, kun nyt se tuli tämmönen ilma täällä, niin en mä saanut edes perunoita keitettyä nyt, kun tuli näin tämmönen kostea ja lämmin ilma. Joo, ja sitten lisää terveysruokaa. Mä en tiedä millaisia on Taalakaupan nämä tämmöset juusto. Nää näyttää kyllä ihan samanlaisilta kuin ne, mitä mä yleensä oon ostanut, mut mä en tiedä, oliks nää Taalan tai jotakin pakettia, et heitäs nyt paljon on, mut onkohan nää jotain kiinalaisia? Joo joo, kyllä nää on Kanadassa tehty. Tuolla on monet, kaikki on tuolla Kiinassa tehty. Sitten täällä on vielä tämmönen, mikä tää on? Tämmönen suklaajoulupukki. Tuommonen. Mä ajattelin, niin tuli siinä kassalla. Ne aina houkuttelee kaikkia siinä, varsinkin lapsia, et siinä on aina karkkia kaikkia. Niin. Ajattelin, otan tommosen yhden suklaajoulupukin tossa. Säästetään se jouluksi. Joo, onko se mennyt vähän lyttyyn tuolla? No ei se mitään haittaa. Siellä ei ole varmaan mitään sisällä. Se on semmonen, ei ole täyttä suklaata, mutta ei se tarvi olla. Katsotaas miten herkullista tämä on. Tuolta toi kiinalainen avain, joka edelleen toimii kuin unelma. Harvinaisen pitkään muuten kestänyt. Nopea ja helppo aukasta. Täällä on yleisiä muuten semmoiset automaattiaukas moottorilla, ei tarvitse siellä käsi, mutta tässä on mulla niin vähän tilaa, että ei ole semmoista nyt tullut hankittua. Joo, mistähän mä löydän täältä jonkun koiran kupin. Tuosta otetaan tuollainen koiran kuppi tuohon. Eihän tästä varmaan ei puoliakaan meneet. Mutta ei se mitään, ehkä siinä voi olla joku lusikka, millä olisi helpompi. En tiedä. Joo, otetaan tohon sitä. Menen nyt ja sotke sitten joka paikka. Et. Noin. Tämähän on ihan herkullisen näköistä. Siinä on paljon tuota kastiketta. Oikeasti se on tuossa purkin päällä, olisi pitänyt vähän sekoittaa. Mutta. Ei se haittaa. Siellä on tuommoisia, siellä on tuosta jauhelihaa seassa ja sitten tuolla on lihaa tuolla tuommoisen tyynyn sisällä. Joo, tuossahan on ihan hyvä tuommoinen. Just sopiva annos. Pistetään se tuonne mikroon, kun se mikroaaltouuni toimii. Ja tuo hello on vähän nytte, kun se on, tuo ilma on tuommoinen. Niin. Nämä loput muuten mä laitan ne tänne tämmöiseen, että niitä ei saisi tuo purkis. Sinnehän jäi vielä 8 päivää sitä. Jos ne saadaan sieltä kaikki pois. Niin. Joo, siellä on vieläkin. Noin paljon sinne jäi niitä. Tossa. Tuommoista. Ei tossa mitään vikaa ole. $2, niin siitä syö pari päivää. Se on Taalan päivä. Ei tarvi mitään puuroja syödä, kun näin halvalla saa ihan tämmöstä maistuvaakin. Joo, noin saa mennä jääkaappien. Noin menee mikroon ja toilla kuppi menee mikroon. Tuolta vähän siisteys on puoli ruokaa vai mikä se on? Ei, mites se meni? No, ei sen väliä ole. Noin, se on sit siinä ja klapsoudat on tietysti normaali loppu ja täällä on viimeinen pullo vettä. Siinä on yksi pullo vettä jäljellä, onks mulla jääkaapis vielä, mutta siinä on nyt sen verran, että saadaan tohon vesipullo vielä matkaa. Joo, siinä on sunnuntain safkat.